Remo täällä ja tämä on, miten tätä nyt sanois, mä en oikein tiedä miten tää tarkalleen pitäisi sanois, mutta mä sanon tän sillä tavalla mitä mä haluun ja mulle se on alle 24-vuotiaiden vuoden joukkue. Se on toisilta nimiltään enintään 23-vuotiaiden vuoden joukkue tai sitten 23 ja sitä nuorempien vuoden joukkue. Monesta nimestä huolimatta pelaajat on kuitenkin absoluutteja. Tää on vähän lyhyempi TOTY-video, eli siis käytännössä viikon joukkueen video, mutta siis nyt TOTYn aikaanhan nyt ollaan täällä meneillään niin menossa, niin tää on vähän nopeampi, koska mulla on hieman kiire tässä näin, niin mitään syvällisempää analyysiä siitä, että miksi nämä pelaajat on täällä, niin kuin viime viikolla, mikä katto käytännössä 25 minuuttia siitä edellisen viikon TOTY-videosta, niin sitä ei nyt tuu. Eli tähän joukkueeseen on siis valittu semmoset pelaajat tältä kaudelta NHL:stä suurimmilti osin, jotka on 23-vuotiaita korkeintaan ja ovat niinku sitä periaatteessa vieläkin, mutta niiden piti olla alle 24, siis 30. maaliskuuta vielä. Eli siis käytännössä pari päivää sitten. Ja katsotaan, keitä tähän tulikaan. Täällä oli tiettyjä itsestäänselviä pelaajia jo alusta alkaen, mutta silti tänne selviytyi kuitenkin yllättäviä pelaajia, joita jotkut ei ajatellut, että ne vois edes päästä tänne. Johnny Gaudreau, Evgeni Kuznetsov, Nikita Kucherov, Vincent Trocheck, Nathan MacKinnon, Philip Forsberg, nyt ne Pohjois-Amerikan lausumiset. Jeff Skinner, Sean Couturier, Nino Niederreiter, Sebastian Aho, Seth Griffith, Dominic Cahun, John Klingberg, Shane Gostisbehere, Colton Pareko, Adam Larsson, Mihail Jaikovski, Yannick Rathgeb ja täällä John Gibson ja Matt Murray. Mä tarkoitan tällä sitä, että tietysti jotkut Skinner, Couturier, Niederreiter, niin ne on omilta osin, jos sitä kattoo niin kuin siten, miten EA on kattonut sen, niin kyllähän ne ansaitsee olla täällä, mutta silti niitä ei vaan tullut ekana mieleen, kun katteli näitä joukkueita. Ja se, että tänne EA on valinnut oikeasti jotkut Couturier ja Niederreiter, niin se on kyllä hieno asia, koska ne todellakin on aika hyviä puolustamaan ja muuten ollut tällä kaudella. Ja niitten peli on ollut aika yleisesti ottaen hyvällä mallilla. Mut Skinner on täällä sitten taas tietyistä erinäisistä syistä. Oikeastaan siltä osin, että sillä on niitä, paljon niitä kiekoriistoja. Mutta kuten mä nyt sanoin siinä jo siinä Defensive Toty-videossa, että mitä mulla oli sanottavana niistä kiekoriistoista, niin ei niistä sitten enempää. Ja muuten, niin miten nämä muut on tänne päässyt, niin nämä kaksi ekaa ketjua sitten tämä ykköspakkipari, niin nämä oli siis ihan suoraan pistepörssistä. Katsotaanko tästä näin. Ja siellä on niinku suoraan otettuna nämä pelaajat. Seikin ei ollut, se oli jo 24. Mut sit muuten niin toi Shifley nousi tonne vasta nyt sitten viime aikoina, kun silloin nyt kovempi pistekeskiarvo, oli pelannut niin vähän pelejä, mutta silloin kun EA päätti tämän tiimin, niin pistejärjestys oli just sen mukainen, kun mitä tästä joukkueesta näistä hyökkäävistä kahdesta ekasta ketjusta ja sitten tosta ekasta pakkiparista, niin löytyy. Niin se nyt meni sitten tällä kertaa aika kaavamaisesti. Sitten noin muut tietysti napsittiin sieltä pois, joilla oli jo se TOTY. Jotenka ei oikeastaan sen suurempaa filosofiaa niissä. Couturier ja Niederreiter siis sijoituksellisesti on pelannut tosi hyvän kauden ja Skinner, mä sanoinkin jo sitten. No Aho oli pettymys, koska hän ei sitten noussut mihinkään siitä U20-kisakortista. Seth Griffith on täydellisesti tuhannut AHL:ää tällä kaudella, mutta siellä olisi ollut vielä muitakin. Ehkä parempia, mutta ne ei ollut pelannut niin paljon pelejä. Niillä on kuitenkin paljon komeen pistekeskiarvo löytyy sieltä esimerkiksi Providencestakin jo. Ja Dominic Cahun, niin nämä kaikki kolme äijää mukaan lukien Cahun, niin mä mietin näitä, jos te voitte katsoa sen mun ekan TOTY-ennustusvideon, niin mulla on siellä listalla sekä Cahun, Tchaikovsky ja taisi olla jopa Rathgeb siellä. Rathgeb on ylivoimainen noissa U24-pakkipisteissä Sveitsin liigassa, samoin Tchaikovsky tekee saman Tsekin liigassa. Jotenka aika lailla pisteiltä oli nämä valittu siis ihan täysin, ja siksi nämä olikin aika kaavamaisia myös nämä nelosketju ja sitten tämä kolmosketju. Ja mä en oikein ymmärrä sitä, jos jotkut amerikkalaiset miettii sitä, että tänne tulee jotain CHL-pelaajat, kun varmaan katsoi semmoisen TOTY-videoennustuksen, missä täällä oli Connor Garlandia ja sitten pakistossa oli Ivan Provorovi. Siis mitä järkeä on olla U21-liigassa pelaavia pelaajia U24-joukkueessa? Siis siinä tuu jo automaattisesti joku semmonen merkitysero, kuin se, että jos pelaa ammattilais niinku NHL:ssä, niinku täällä
Trocheck samassa tiimissä pelaajan kuin Jaagerin kanssa esimerkiksi. Ja Gibsonin statsit oli maalivahdista paras, samoin Murrayn statsit oli maalivahdista paras tuolla AHL:ssä, ketkä nyt tähän oli sitten valittavana. Klingberg kostuspeer siis pisteestä, Parayko ja Adam Larsson sitten enemmän tai vähemmän. Laukaukset, taklaukset, eikö siis mitä, blokit, laukausten blokit, taklaukset, sitten myös omalta osaltansa sitten myös jotkun sijoitukselliset asiat. Varmaankin on siinä ollut merkittävässä roolissa, mutta se siitä pikaisesta analyysistä. Ja sitten nää, että mitä muita kortteja tuli tällä viikolla, yhteensä 37 korttia, se on sama kuin viime viikolla. 7 potkia, 6 merkkipalua, 4 junior flashbackia, siinä oikeastaan kaikki, sitten nää 20 totuja, se on sitten siinä. Muilta osin, jotenka katsotaan nämä muiden korttien bannerit. Ja täältä löytyy ensinnäkin nämä junnut. Ei niistä se enempää muuta, että toi Jandlen kuva näyttää, että se olisi ihan kuin aineessa tuossa. Sitten Josi Kessel, Parisei, Kadri ja plus 3 muuta. Merkkipaaloja Horkov, Quick, Datsyk, Fleury. Ja 2 vielä lisää, Thornton ja Oliver Rickman Larsson. Sitten voisi vielä puhua tästä, että miten ristiriitainen tämä toi työn kokonaisuudessaan se nimenkin kannalta. Niin se mun mielestä haittaa jo vähän, että kun tämän nimeä on yritetty lanseerata just siihen sekä 23-vuotiaat ja sitä nuoremmat, niin miksi EA sitten pistää jonkun semmoisen bannerin, jossa lukee vaan Under 23? Mutta eihän se pidä paikkaansa. Silloinhan ne olisi 22-vuotiaita ja sitä nuorempia. Jos puhutaan niinku Uuna, jos aloitetaan se Uuna, se tämän joukkueen nimi, niin silloin se, mikä siihen perään tulee, niin pitää olla U24 eikä U23, koska silloinhan kaikki olisi 23-sta nuorempiakin. Miettikää vaikka U20-sten MM-kisoja. Ei siellä sanota, että 19-vuotiaat ja sitä nuorempien kisat. Ei siellä sanota alle 20-vuotiaiden MM-kisat. Niin siellä sanotaan. Ei siellä ole 20-vuotiaita. Kaikki, jotka on 20-vuotiaita, on täyttänyt vasta siitä vuoden alusta. Koska se on se ikäluokkakisasta, niin ne on syntynyt niin aikaisin siinä vuotena. Mutta siksi mä ihmettelenkin, että miksi tästä nyt sanotaan U23, koska eihän se nyt pidä paikkansa sitten. Ja sitten EA Suomihan oikeastaan lanseerasi tälleen oikein kunnon ovelasti, jopa peräti voisin sanoa, että hyvänlaatuisella suomennoksella, että enintään 23-vuotiaiden maajoukkue, vuoden joukkue, niin yllättävän hyvä ratkaisu. Tosin, jos te katsoitte sen sivulta, niin melkein kaikilta noita totipelaajilta, paitsi niiltä, jotka olisi bannerista, niin puuttu kokonaisuus ilmoitettuna. Onko tämä nyt taas tätä laiskameininkiä, niin kyllä mun täytyy sanoa, että tämä on häirinyt minua yllättävän paljon, tämmöinen pikku detaali siitä, että mikä on se merkitysero, kun puhutaan U23 ja sitten 23 U:sta. Koska jos teidän on pakko käyttää sitä 23 ja sitten lyhentää se jotenkin, niin älkää sanoko U23, vaan 23 U, koska silloin se kuulostaa paljon järkevämmältä 23 and under, eikä under 23. Se on, ai, tämmöisistä asioista tulee minun kaltaiselle kielipoliisille kyllä valtavan isot päänsäryt kaiken kaikkiaan. Mutta sitten jatketaan eteenpäin. Elikäs uusiksi mitä tuli, kun mennään tähän näin, niin nyt katsotaan taas tää perussetti, elikkä muistutukset niin sanotusti. Kaikki tämän joukkueen pelaajien yksityiskohtaiset arvioidustatsit löytyvät HUTPlaasasta. Sinne siis, ne päivittyy taas yllättävän nopeasti jälleen. Sinne siellä on kyllä nopeata porukkaa. Ja nykyään varmaan, miten ne kuulemma serverit siirtyy Yhdysvaltoihin. Minähän nyt en tiedä, mitä se tarkoittaa, mutta joka tapauksessa kuitenkin sinne siis. Ja sitten tässä näin tulee sitten selitykset kautta kaikki höpinät näistä lyhenteistä. Jos jotkut kenties olivat unohtaneet ne, niin voin ne kertoa tässä. Elikkä mitkä nuo kaikki, kun näissä dioissa näytän näitä nimiä ja lukuja ja merkkejä ja numeroita ja kaiken kaikkiaan, niin siellä ylhäällä on ne lyhenteet ja mitä ne oikein meinaa ja mitä kaikki merkit oikein meinaa näissä videoissa. Ja sitten vielä, kun ne on selitetty, niin voi antaa nämä pisterajat, ne nousi taas, koska toty, ne nousee. Jotenka aloitetaan ensimmäisenä näistä potki kautta MS-kortteista. Näistä ei varmaan kauaa tarvi puhua. Nämä on aika simppeleitä kaiken kaikkiaan. Siellä on joku Datsyk, se on aika kova, mutta se maksaa aika paljonkin. Muuten, niin sen lisäksi Datsyk on siellä 4%, mutta muuten täältä on Roman Josi, se on saamassa kyllä offensive-totuja, niin se kyllä paranee siitä. Itse en menisi nyt tuhlaamaan kyllä siihen potkiin ollenkaan. 11% Phil Kessel, mieluummin ostaisi sen Movin. Tai no en mä tiedä, kyllä toi on jo aika hyvä toi potkikin. Ja tiedä sitä, jos se Pittsburgh sinne playoffeihin pääsee, niin voisi se Kessel hoitaapa playoff Stanley Cup-kortti, se ei vetää kiikariteholla playoffeissa. Mutta
Sitten siellä on Oliver Larsson, siitä ei tuu tottuja, jotenka nyt on ehkä vähän huono aika ostaa se, koska sitten on se Movi ja se Movi-hinta nousi. Oikeastaan kaikkien muiden hintojen, tai siis Movien korttihinnat laski, paitsi just jonkun Ekman Larsson ja Tortonin, joista nyt tuli sitten uudet päivitykset. Tortonista puheen ollen, siellähän sekin on. Jonathan Quickin edellinenkin versio oli jo 99 huutin ulkopuolelle, siihen vaan plussa perään, se on nyt aika paljon jo. Lisäksi sieltä löytyy Pärisee ja Nazem Kadri. Nazem Kadri sieltä... No ei sit enempää. Ei teitä nää nyt niin hirveesti viehätä. Nää oli vain yhden päivän paketeissa ja ne meni jo. Mutta nämä seuraavat eivät ole menneet. Nimittäin NHL:n ulkopuoliset totukortit. Mitäs täältä löytyy? Joku Matt Murray on oikeesti 92 huutin ulkopuolellakin, legittinäkin vielä. Ja Sebastian Aho on sama kortti kuin se U24, jotenka se on yhä 80 huutin ulkopuolella. Dominik Cahun on vaan 76 huutin ulkopuolella. Tchaikovski on 81 huutin ulkopuolella, ei se Hilkula pääs pisteelle, mutta se on kyllä huono. Ja sama Ratkepi kanssa on 80 huutin ulkopuolella. Eli ainoastaan tämmönen hyvä kenttäpelaaja, ainoa NHL ulkopuolinen, minkä takia kannattaa avata niitä hopeapaketteja niin oikeasti sen toivossa, että sieltä tulisi joku pelaaja, jota voisi käyttää omassa tiimissä silleen niin kuin kilpailullisella tasolla, on Seth Griffith, joka on top 20%. Ja se on hyvä raitin laituri. Eikö se ollut raitti? Kyllä se oli raitti, pakko olla. Yli 450 pinnaa. Täältä näin. En itse enempää. Ja sitten tähän tämän 14 pelaajan hirmuliuta, jossa on ylhäällä John Gibson 99. Vuhu. Luonnollisesti, jos totu ykkös maalivahti on, niin kaikki on 99 tyyli. Joten täältä huomataan, että siellä on yhteensä 6 Movemberia. Ja tuolla on tuo Pareko, joka ei pääse edes prosenteille. Se jää selkeästi jälkeen muista, sekä kokonaisuuden, uuden ulkopuolisen kokonaisuuden ja pisteiden puitteissa. Mikään muu kortti ei ole alle 92, mutta Pareko on vaan 89. Minkään muun kortin huutin ulkopuolinen kokonaisuus ei ole alle 95, paitsi Paraikon, joka on 89. Minkään muun kortin pisteet ei ole alle, tai ROV-kokonaisuus ei ole alle 85 tai 461, paitsi Paraikon. Ja jos Pareko jätetään pois lukuista ja sitten Gibson luonnollisesti, kun se on maalivahti, niin nämä muut pelaajat on kaikki luonnollisesti aivan hulluja ja niitä saa hullun halvalla suhteessa siihen, että kuin hyviä ne on. Alkaako Tsuuri eli 9%, Trocheck 8%. Ne jää pikkasen muista, mut muut on siellä ihan siellä kaikkineen päivineen top 2-5%. Ja se on kyllä aika käsittämätön. Just Kutcher otetaan, niin sieltä on kaikki vielä 2-4%. Että tosta kun lähtee erottelemaan, niin se on aika vaikeeta. Voisi et sanoa, että Klingberg, Forsberg, Couture ja Kuznetsov on ainoa 97 huutin ulkopuolella. Ja pisteissään parhaimmat täältä on Evgeni Kuznetsovin 475 ja Klingbergin 474. Ja ne on molemmat 2%. Ja sijoitukset näkyy siinä Klingbergin 6. pakeissa, siellä on varmaan muiltakin ehkä jotain versiota. Ja Kuznetsov top 10 hyökkääjissä. Ainoa 95 huutin ulkopuolella on Kutserov, koska se fyysisyys jää vähän maihin siellä. Sillä on vaan 86 taklaaminen HUT-kortissa ja HUT-kortti on legit. Ja sit siellä on myös toi Kostis Pöhör, koska sen puolustustietoisuus ei ole niinku 97 niinku se on kaikilla muilla. No ehkä ihan noin. Jotenka ne on niin lähellä toisiaan, että ei tästä voi alkaa niinku... Voisimme alkaa latelemaan tietysti, että no niin, Johnny Gaudreau, sijoitus 12%, 3 löytyy Movember. Ei se mene silleen. Katsotaan tästä järjestys vaan näille pisteille näihin sitten loppuun. Saatte vähän konkreettista eroa näihin, että siellä on Trocheck, Couturier, iso ero, sitten Kutcherov taas aika semmonen iso ero 3 pinnaa, ja sit nousee Skinneristä, tasaisesti McKinnon, Gaudreau, Niederreiter, Forsberg, Kuznetsov. Miten oletettekaan, Niederreiter voi taas Gaudreau ja McKinnonin? No se on aika hilkulla se ero. Ei tommonen ero oikeesti merkkaa mitään, että siinä on alle pisteero, unohtakaa tommoset. 3 pistettä on se hyvä muistaa, että jos siinä alkaa olla enemmän kuin 3 pistettä, niin sit alkaa olla, että se on kaiken kaikkiaan. Voisi olla hyvin positiivisesti sitä, että niillä on jotain huomattavaakin eroa keskenään. Mutta niiden räjätterin hintalaatusuhde on varmaan aika hyvä. Koska 92 vedetään aika paljon paketeista, tai no ainakin enemmän kuin jotain. No, ei täällä oikein voi sanoa, kun kaikki, joilla ei ole movi, niin on joko 92 tai sitten ei mitään. Olisiko pakit täällä vielä? Klingberg ylivoimainen, Kostis Pöhör, Larsson aika tasois, mutta ne on hyvin erityyliset pelaajat. Larsson hyväkuntoinen raitin jyrä, Kostis Pöhör huonokuntoinen leftin hyökkäävä semmonen hiiri. Ja Pareko jää selkeästi jälkeen.
Ja Klingbergkin on vähän ristiriitainen hahmo sinällänsä, että silläkin on se huono kunto siellä taustalla. Ja siksi se olisi varmaan ihan ok halpakin, mutta mä en tuu sitä kuitenkaan sitten ostamaan. Koska minä en riko tämän joukkueeni, oman joukkueeni, millä pelaan. Siis niinku jos pelaan, no tosi harvoin pelaan, mutta siis vakituisesti no vaagerit, niin minä en riko sen joukkueen jatkuvuuden periaatetta sillä, että tunkisin sinne jonnekin kuin Klingbergin. Lopetetaan video tästä sitten näin ollen O-toty-ennustuksiin. Tää toty ja sitten D-toty ja sitten C-toty-ennustukset, ne on mennyt kaikki aika vaihtelevilla tuloksilla, mutta niin ne on mennyt muillakin. Ja minä ennustan O-totyksi ensi viikolla Ben Crosby, Kane, Sagan, Thornton, bla bla bla, kyllä sitä näkee lukea. Oikeastaan täältähän tietysti on vain Josia Letang ja Holtby maalivahti pyh, niin ainoat, joilla ei ole Movember-korttia. Elikkä kaikki muut tulee olemaan ehkä vähän halvempia kuin niiden pitäisi olla jopa, mutta ne on silti kaikki aika kalliita kaikki. Se on aika kallista seuraa olla tossa tiimissä jo. Mutta näin ollen lopetellaan tältä erää. Ei mulla ollut tässä oikein muuta enää. Mun pitäisi varmaan lähteä jo hommat oikein painuu tässä siis, jos te mietitte mitä mä oon tekemässä, niin mä oon lukemassa kokeisiin luonnollisesti. Mitäs tässä muuta tekemässä? Tänään oli matikan koe, meni aivan loistavasti. Ootteko yhtään yllättynyt siitä? Mutta heippa hei, ja jos mä aiemmin lupasin jossain totyvideossa, tai no viikon jengivideossa jotain tulevista aikatauluista, niin siksi kun mä ehdin vääntää tän tähän väliin ja riskeeraan menestykseni huikeaa kamalaa, niin aikataulut muuttuu, ne muuttuu normaaliksi niitä, mitä se on tullut tällä aikaisemminkin ennen. Eli se siitä. Nyt loppus.